on ennen kuin on yöväistä aina. Kun taas mun luotas löydän kaiken. Mitä tulla seisoo tonne? Joo, Laidapieleen. Lähemmälle joo. Mulla on arpalippujeen tie viereen. Siitä. Tää on liian kaukaa. Hetken viimeisen enää aikaa sulla on vain tyynehin. Viime hetki nyt, kukaan antaa lahjomaan ei käydä voi milloinkaan. Meille hetki nyt, en jampa seuraavana tiedä milloin siitä suorassa ja myhellän harson solun ja yön vaikenee juonen. Meitä kahta nähdä ei voi, vielä hetken nousee. Hiljaisuus on rikkamaton. Kerro vaan. Vain Tästä hyvä. Ja hyvin menee vai? Hyvin menee finaaliin. ja me kaksi Onko Hermo sulaudumme kireellä? yöhön viikon varjoinassa. Onko kauhean melu? Joo, onko Hermo kireellä? Ei ole ihan hyvä fiilis. Hyvä. Ääni viesti jää, kerro Täällä on niin kova taso. kukaan. Sillä Kaikkia lykkyjä jo teidän, Kerro vaan. vain Tästä hyvä. Ja hyvin menee vai? Hyvin menee finaaliin. ja me kaksi Onko Hermo sulaudumme kireellä? yöhön viikon varjoinassa. Onko kauhean melu? Joo, onko Hermo kireellä? Ei ole ihan hyvä fiilis. Hyvä. Ääni viesti jää, kerro Täällä on niin kova taso. kukaan. Sillä Kaikkia lykkyjä yö hiljainen, aika rakkauden, me tunnemme sen kerran, hiljaa ja ystävän tunteesi vain, sillä kuulee jo kaiken mä sain. Yö hiljainen, aika rakkauden. Hieno kappale, Jamppa Tuomisen kappale. Kiitos. Kiitos. Tämän kirjeen otsikan, mä toivon sinuuttavan. En ketään toistamaton koskettaa, voisitko unohtaa, kun vastausta Tässä nyt Jyri alkaa kappaleella Musta ruusu. Harrastajien 2009 vuoden karaoke-mestaruuden. No niin, Jyri Kopra, yleisö haluaa tietää, mistä kaukaa Ruotsista olet tullut? No Märstästähän minäkin. Sehän on paras paikka Ruotsissa, mitä voi olla. No Eikö ole? on ehdottomasti. Ja muut on sitten kaukana ja siinä ympärillä. Kyllähän nekin hyviä varmaan on, mutta Märstä on Märstä, ei ole mikään vertaus. No niin, olepa hyvä. Teknillisesti. Lämmiteltiin tuossa vähän ensi alkuun. Kohta tulee. Siellä on kotipubliikki jossain tuolla. Hienottaa niin, että saa nähdä pysyykö pystyssä tämän esityksen. Tää meni lämmittelyksi tää juttu.
Vanhan linnan puistossa on musta ruusu piilossa. Ja taru kertoo, jos ei joku löytää, hän kerran ennen tähden turmantaa. Kerran illan varjoihin, mä linnan puistoon astelin. Vain oudon taikavoiman, mä toin sen, tuo turman tuovan lahjan. Siinä yönä myrsky nousi, ja rakeet löi ja salamoi. Sain nähdä kumman lumua vaunta, naisesta ken mun sydämeni vei. Aamun poissa huomasin, mä palveltä kumpana. Vuodet kulki tultuaan, en saanut rauhaa milloinkaan. Mä lennin neidon unikuva tuota, niin oli mustan ruusun harha vain. Ja joka yö unikuva saapuu. Ja suudelmi on musta ruusu pöydälläin. Mun mennessäin se nuorena säilyy, kunnes se vie mun nuoren elämäin. Kiitoksia. Kiitos Jiri. Se oli musta ruusu se. Aina keinoin ei saatu pysyä pystyssä. Miltä tuntui, Jyri? Hyvä, että pysyin pystyssä. Hyvä, että pysyin pystyssä. Laulu meni hyvin. Joo, sitten Keijo Paasila. Ja valmis. Harmonikaleiriin pitää näyttää. On tuttua seuraa. Voi hyvä se laula. Tonvareiden pariseja. No niin, siinähän tulee oikein Halloween biisitauti. Olepa hyvä. Joo, teistä niin on. Se oli ihan natikka. Se oli ihan hyvä. Joo, niin on. Okei, Jyri, mennäänkö pöytään vai? Mennään pöytään. Otetaan loppukommentit siellä. Loppukommentit siellä. Otetaan siihen videolle. Näkee sitä. Täällä on valo jostain taholla. Miltä tuntuu? Se on tehty. No nyt se on tehty ja jännitti vähän, mutta nyt on ohja. En edes kaatunut pystyssä. Joo. Laiva keinuu aika paljon. Laiva keinuu tosi pahasti. Mutta tasapaino oli hyvin. Ja ääni pysyi kunnossa. Mullakin oli jalkaväli seinässä. No ei se mitään. Sieltä se tuli vaan. Meidän Jyri. Täällä on Jyri vastustajaita sitten filmataan nyt. Joo. Tangolaulaja myöskin. Tanglaulaja myös. Tää on vaikea kappale vai? Jos minun vielä katselen